Eli mä oon Antti Esko, pelannut lentopalloa kohta 25 vuotta, liigatasolla varmaankin 14 vuotta. Ja mä oon Olli Kunnari, lentopalloilija ja sitä tehnyt 26 vuotta. Me reenataan noin 2 kertaa viikossa, käydään puntilla, jolloin tehdään erilaisia fysiikkaharjoitteita, monipuolisesti totta kai koko keholle, jalkoja ja käsiä ja keskivartaloa. Ja sitten melkein joka ilta on sitten lajireenit, jossa sitten ollaan pallon kanssa ja tehdään näitä lentopallojuttuja. Tää loikkatreeni sopii kuntoilijalle, joka haluaa vähän erilaisia ärsykkeitä harjoitteluunsa. Ja miksei sitten jollekin erilaisia pallopelejä pelaavalle henkilölle, joka haluaa ehkä parantaa nopeutta tai reaktiokykyä tai muuta tällaisia kunnon ominaisuuksia. No, tää on nimenomaan niitä kesäharjoitteita, että meille lentopallossa tulee kauden aikaan paljon hyppyjä muutenkin ja niitä ei eriksisiä hyppyharjoitteita ei varsinaisesti tehdä kaudella hirveästi, mutta tää on niitä nimenomaan sitä kesäharjoittelua, kun halutaan saada kestävyyttä ja sitten samalla sitä räjähtävyyttä. Ei muuta kuin kovaa treeniä ja tsemppiä.